No, meissä jätkä noin juoksee. Mä selitän myöhemmin. Ja lainaan sun autoa. Aha. No mitä, onks kaikki kunnossa? On, on. Tietysti. Vastaan nyt. Moi. Missä sä oot? No sen kidnappajan taloessa. Siis mitä? Miten sä löysit sinne? Missä sä oot? Tähkäkuja 6. Mä pöllin sen navigaattorin. Tää osoite oli tallennettu sinne. No mitä sä nyt meinaat? Soitat poliisit sinne nyt heti. Ei tässä ole aikaa venailla. Mari? Sä et mene sinne yksin. Se tyyppi ihan sekasin. Se voi tehdä ihan mitä vaan, se näkee poliisit. Joo, mut eiköhän ne poliisit osaa hoitaa tän tilanteen vähän paremmin kuin sinne. Yhtä hyvin niin kuin tähänkin asti. Mä riskeeraan, tilille sattuu jotain. Se ämmä yritti jo ajaa meidän päältä. Se on ihan täys sekopää. Odota edes, että mä tuun sun avuksi. Et tuu. Mä pärjään kyllä. Lari, kuuntele mua. Mun pitää mennä. Mä rakastan sua. Ei helvet. Linda Erikäinen, Helsinki. Ja yhdistä vaan suoraan. Elias tässä. Lari on saanut selville, että Moilanen asuu Tähkäkuja 6. Onko tää varmaa tietoa? No on, on. Se on siellä nyt yksinään etsimässä Iljaa. Yksinään? No mä lähden heti sinne. Kiitti ilmoituksesta. Liittyykö toi Iljaan? Joo. Lari Väänänen tässä, moi. Mä haluaisin... Anteeksi, väärä numero. Marianna. Hei. Voitais vaan puhua. Voiko säikähtää? Mitäs leluja sä haluaisit ottaa mukaan? Niin, sen pehmolampaan sä varmaan haluaisit, mutta se on vieläkin kateissa. Me ollaan lähdössä pois. Kauas pois. Sä varmaan osaat olla hiljaa, jos mä otan ton pois sulta.
Me tarvittiin nähdä siellä parkkihallissa. Kerropa, että kuka sä oikein olet? Iljan isä. Kuka niistä? Biologinen isä. On teissä kyllä jotain samaa näköä. Mitä sä oikein haluut Iljasta? Että poika on turvassa. Sä oot lastensuojelusta. Ja sit sä varastat toisten lapsen. Joskus lastensuojelu vaatii äärimmäisiä keinoja. Ilja on nyt mun. Ja mä lupaan, että siltä ei ikinä puutu mitään. Sä oot hullu. Mä rakastan Iljaa enemmän kuin kukaan. Mä olen synnynnäinen äiti, mutta mulla ei koskaan siunantunut omia lapsia. Luoja kiitos. No niin, eikähän tää meidän juttu tuokin ollut tässä. Tämä on mennä käytämään. Hoppa, ui! Joi niin. Sanohan isille heippa. Hei hei! Hienosti sä saat vilkuttaa. Laske Ilja maahan. Odottakaa te autossa. Ilja on tuolla, mä en odota enää sekuntiakaan. Enkä mä. Tää on poliisiasia, te ette todellakaan tunkaa. Yritä päästä. Tää voi olla vaarallista. Mun poika on tuolla. Joo. Päästä mut irti. Varovasti sen aseen kanssa lapsen lähellä. Ei mitään hätää. Me vaan leikitään vähän. Ihan kohta pääset äitin sykkyyn. Pidä sä nyt pääs kiinni. Haluatko sä aiheuttaa lapselle elinikäiset traumat? Pidä turpas kiinni. Poliisi on täällä ihan just. Kukaan ei vie multa mun lasta. Pysy paikallas. Te pysytte pois tieltä ja annatte mun hoitaa tänne. Voidaanko me oikeasti saada Ilja takas? Luuletko, että mä pelleilen? Ilja, kulta, tule heti sykkyyn. Tule. Ei kun pysy vaan siellä. Et mene sen luo. Erkäinen Helsingin poliisista. Morjesta. Luoti meni sisään vasemmasta kyljestä. Uhri on menettänyt paljon verta eikä palannut tajunsa. Okei. Okay. Ylinkerros. Joo. No Erkäinen tässä. Missä tekniikka oikein viipyy? No näyttää pahasti siltä, että tämä menee henkirikokseksi. Ilja on löytynyt. Mistä? Hei, mulle on aikaa. Mistä? Mistä se poika on löytynyt? Ilja on ollut kidnappattuna koko tän ajan. Mä arvasin! Mulla oli semmonen tutina, että poika on vielä elossa. No mitä?
Lari ja Elias meni pelastamaan Iljaa, mutta siinä rytäkässä... Siinä sattuu aika paha onnettomuus. Niin, että jos se Oliver voisi olla sit vaikka ihan iltaan asti. Tietysti haistat yöksi kotiin, mutta jos voisit olla kertomatta tästä sille yhtään mitään. Joo. Hyvä. Kiitos. Hei. Pitäisikö mun lähteä mukaan? Ei, jää se vaan tänne. Pärjääkö se varmasti? Totta kai pärjää. No soitat mulle heti, kun tiedät, miten asiat on. Älä sä nyt murehdi mistään, ettei tuu mitään supistuksia. Joo, yritän. Jumalauta, että pitikin jättää se ase tuohon tyrkylle. No et sä voinut tietää. Jos mä olisin sen saman tien vienyt pois, niin eihän tätä olisi tapahtunut. Elias ei olisi löytänyt sitä ja... On se nyt tämäkin. Poika löytyy, niin eiks heti tuli lisää hässäkkää? Eiks tässä nyt ollut jo tarpeeksi kestämistä muutenkin? Niinpä. Tale oli aivan poissa talaltaan, kun se soitti. Oi niitä lapsraukkoja. Mut minkä takia Lari ja Elias ei ilmoittanut mulle mitään? Yhdessähän me sitä kaappaajaa etittiin. Ai etsitte vai? Joo, joo. Sä yritti ajaa poikien yli, kun mä pääsin sen jäljille. Kuka olisi uskonut, että se oli se hemmetin sosiaalitantta? Ei kai se Kuominen katso ammattia. No ilmeisesti ei. Mut minkä takia Lari ja Elias ei ilmoittanut mitään? Olisi ne voinut soittaa mulle. Mä olisin voinut lähteä niiden mukaan, että ne kahdestaan hyökkäs sen kimppuun. Ja olisit joutunut keskelle ammuskelua. Olisin voinut ehkä estää sen. Ulai, jossittelu ei tässä nyt auta yhtään mitään, eikä ketään. Sanonpa vaan, että jos minut olisi pietty ajan tasalla, niin kukaan ei makaisi nyt sairaalassa henkihieverissä. Vai onko tämä sitten kaikki kumminkin minun vika? Minähän se Lari ja Eliaksen tämän soppaan sotkin. Ulla ei. Itsesyyttely ei auta tässä nyt ketään. Nyt meidän on vaan toivottava parasta. Mä jatkan tästä. Mitä sä täällä teet? Mä avustan. No, mut... Jos sä olet täällä, niin mäkin olen. Pystytkö sä tähän? Pystyn. Niin kuin sä sanoit. Jos sä oot täällä, niin sit mäkin oon. Onko potilaan tila pysynyt stabiilina kuljetuksen ajan? Kyllä. Sisään. Kiitos. Sua ei varmaan haittaa, että mä nauhoitan tämän keskustelun. Me voitais aloittaa tosta aseesta. Se taitaa kuulua sulle. Ensin mä haluan tietää, että Iljalla on kaikki kunnossa. Kuinka kauan meidän pitää oikein odottaa? Toivottavasti ei enää kauan. Ootteko te Ilja Pohjoisen vanhemmat? Ollaan. Onks jotain? Meidän kriisiterapeutti olisi valmis puhumaan teidän kanssa.
Tää on Sanni sun äitistoive. Kai me voitais senkaan puhua. En se varmasti haittaiskaan. No okei. Mut mä haluan Iljan luo heti, kun on mahdollista. Tietenkin. Tulkaa mun kanssa. Happisaturaatio 88, verenpaine 90/50. Sebastian, ootko kuullut mitään? Leikkauksen pitäisi alkaa varmaan ihan just. Missäs Tali ja Sanni ja kaikki? Ei mitään hajua. Poika selvii kyllä. Pakkohan se on selvitä. Jos te olette valmiita, niin aloitetaan. Eikö sille sekopäälle riittänyt se kidnappaus? Piti vielä mennä riehumaan aseen kanssa. Kalle tekee kyllä parhaansa. Ai herranjestas. Eihän siitä ole pitkäkään aika, kun me edellisen ammuskelun jäljiltä oltiin täällä. Edellisen? Yksistä tanssiaisista tuli verilöyly. No, ei auta kuin toivoa, ettei käy pahemmin, kun kävi silloin. Tulisivat nyt helvettisoikoon kertoa, että mikä siellä on tilanne. No eihän Kalle nyt tarkoituksella meitä jännityksessä pidä. No mitäs täällä on meneillään? Linda laittoi viestiä ja käski tulla. Mitä on tapahtunut? Kamalia. Eli? Lari ja Elias lähti pelastamaan Iljaa. No, mikä on tilanne? Leikkaus on nyt ohi. Ja? Luoti saatiin poistettua. Voihan kiitos. Mutta tilanne on edelleen erittäin kriittinen. Kertokaa nyt Jumala, että on ketään ammuttu ja minkä takia? Joo. Okei. Mä soittelen myöhemmin. Joko sä nyt kertoisit, mitä siellä sun asunnossa tapahtui? Kerro sä ensin, onko Iljalla kaikki hyvin? Sä et taida ymmärtää, miten vakaviin rikoksiin sä oot syyllistynyt. Mä ainoastaan suojelin sitä lasta. Suojelit? Ensin kaappaamalla ja sen jälkeen heilumalla aseen kanssa hänen ympärillään. Mä en olisi niin vastuuton, että toisin aseen lapsen kanssa samaan tilaan. No sieltä lastenhuoneesta toi kuitenkin löytyy. Mä en ikinä asettaisi mun poikaani vaaraan. Ilja ei ole sun poikas. Mistä sä ton hankit? Johan mä sanoin, se ei ole mun. Se toinen poika toi sen sinne. Elias vai? Se tuli myöhemmin pyssyn kanssa. Sen jälkeen, kun se toinen oli murtautunut ensin sisään. Hän uhkasi mua tuolla aseella, ja mä ainoastaan puolustauduin. No me saadaan kyllä totuus selville. Hyvä niin. Hyvä niin. Sä oot saattanut aiheuttaa ihmisen kuoleman. Siinä on kuule varsin vähän mitään hyvää. Mä en kyllä tiedä, oliko siitä kriisiterapiasta yhtään mitään apua. Mä haluaisin vaan nähdä Iljan. Niin mäkin. Täältäpä tulee tämä pikkumies. Oi, kuinka rakas. Ei enää mitään hätää. Äiti on tässä.
Onko Siljalla kaikki hyvin? On. Lääkäri halusi vaan tarkastaa hänet. Onko sulla ollut meitä ikävä? Meillä on ollut sua kuule ihan kauhean ikävä. Onpa kaikki muutkin olisi päässyt ehjänä kotiin. Thank you.